Se on pikkujoulut. Ai jumalauta, kun tiistaina ilmoitetaan, että pikkujoulut. Ne ei ole yksi eikä kaksi toimitusjohtajaa, jotka on silleen, että perjantaina saa sihteeri kyytiin ja perjantaina saa sihteeri kyytiin. Ja nyt mä haluan esittää teille suomalaiset pikkujoulut. Mä oon esiintynyt hyvin monissa ja mä haluan näyttää teille, mitä se on. Jos ihmisen evoluutio on kestänyt 200 miljoonaa vuotta. 200 miljoonaa vuotta sitten me oltiin solu. Mä esitän teille solua nyt saman tien. Tästä lähtee. Et mä en tiedä, miten solu ääntelee, mutta se on silleen... Sitten se solu on ruvennut jakautumaan. Tää on helvetin vaikea esittää. Tää on Tällä hetkellä on Helsingin Sanomien kulttuuritoimittaja silleen, no nyt rupeaa tapahtumaan. Että mä voisin mennä Kuopio tanssia soihin tällä esityksellä. Jorma Uotinen on silleen, mukava, maukas ja mehukas. Sitten se solu on jakautunut vielä enemmän. Sitten on tullut niin sanotut tohvelieläimet. Sitten se on jakautunut vielä enemmän. Sitten ollaan noustu 4 raajalle. Sitten ollaan noustu 2 raajalle. Sitten kehitytty vähän enemmän. Tässä vaiheessa Ben Zyskowicz katsoo vierestä, että hitto, tää menee vauhilla. Sitten kehitytty vähän enemmän. Sitten on tullut niin sanotut puuttuvat lenkit, jotka on silleen niinku... Turku on oikeesti kiva paikka asua. Sitten kehitytty vähän enemmän. Ja lopulta oltu täydellisen ajattelevia ihmisiä. Niin pikkujouluissa. 2,5 tuntia. Niin sama matka taaksepäin. Ja